aurinkoista päivää, ihmiset. Siellähän ne on. Vahvistukset, niin lumitöissä. Etvi, niitä tuntuu lähtevä. Tuntuu, kun papu paha pataa käyvä puhua, et tuolla. Äiti! Tuntuu suu käyvä, kun papu pataa tuolla koko ajan. Joo, tänne ne tullu hakemaan. Katsojista löytyi tosiaan heti kaverit, jotka aiko laittaa pemarin kuntoon, että tunkin paikan hitsakset oli sitten oli se yksi vesiletku vuoti, rupes vuotamaan tosiaan sen supatonin aikana sen laittavat käsijarru ja sitten on pallo, alapallo, mikä pallo ja kuu liikkuva osa tuonne etteni, mikä helvetin nivel se olkka, niin se pitää laittaa, niin sitten voi käyttää uusita leimalla. Leimalla ja sopleiman, niin katsoi sitä löytyy. Korjas miehet, niin ei tarvi lähteä pajalle viemään. Minä niille sitten maksan siitä sopivan palaakaan. Mutta semmoista. No. Joo, se äiti hakkoi sen huomaa ilolla. Niin, lähettää sitten Pontonella uimaan. Joo, komia on päivä. Kevät alkaa tulla ja kevät pilikkikelit sitten sen mukana. Sitten alkaakin avovesi kaihen. Tuossa kaavan menee, kun pääsee avovelle. Mulle on se uusi vene tulossa, että sielläkin päin pitää tässä pyhtälä. Hän tekee se mulla se vene. Niin siellä pitää jossain vaiheessa reissu heittää kanssa. Täällä vähän kuvailemassa. Siitä on runko tehty sitä veneestä jo valaamis. Niin lasikutuveneet tullut 10 vuoden runkotakkulle ja runko on väännetty jo valaammin. Se on Silacraft. No sama joka tuo ahkio niin on tehnyt Silacraftin ahkiota nuo. Sama yritys. Ja näin ikkästi. Jokuhan sitä sanoo, että supatonista kun nyt panni tuli, että ei, minkä takia ei pysty selvinpäin tekemään, niin ei se. Ei se ihan toimi niin, että se supatoni homma, että siinä pelkästään ollaan se levimpää, että tai ollaanhan se, olihan minä supatonissa paljon se levimpää, että 9 päivästä, niin 2 viikonloppuna, jos sinne otettiin vähän keittoni, 4 päivänä oltiin käytännössä sitten niinku viihteellä, mutta ei se toimi niin, että sehän se levimpään nökötettä voi ja sanoa, että kylläpä kyllä, että onpa ilmoja pieni, että kyllähän se meikäläisen kontentti, mitä minä luon, niin se perustuu nimenomaan siihen arvaamattomaan sisältöön. Ennalta arvaamattomaan sisältöön, kun lähdetään tuonne kylille ja ihmisten kanssa erilaisia kohtaamisia, niin se liittyy nimenomaan siihen se kontenttihomma. Ja monipuolisuutta, että siinähän nyt on kaikkea ollut, että on piliikkimistä ja tavallista arkea. Ja sitten käydään vähän hökäilöimässä ja näin, että ja se pitää kaikkea olla, että mutta voin sanoa, että jos niinku ruppais silloin tekemään, että se levinpää osva ja siellä pihoilla pyörisi ja sanoisi, että kylläpä kyllä, niin ei se oikein toimi niin. Että pitäähän siinä tapahtuakin se supatonissa. Ja olla koaleja erilaisia ja näin. Sen kohdallahan se nyt jää senkin melkein 1900han siinä on ollut täällä niitä supeja, niin siinähän on seuraava vaihe sitten se kielilävistys tullut 2 tunnin kohdalla. Ja siitä minä sitä sitten jatkan, kun se aki ja se kanava. Ja jos se ei nyt aki ja sen ne, niin sitten minä pidän sen kikin puolelle. Kun minä rupean muuten niin kyllä kikkiin tekemään live-striimiä, että aakes vitsi tai ei, että koska se vaikuttaa paljon paremmalta se kikki alustana, koska siinä saa enempi, Twitch häviipi puolet rahoista. Kikissä taas olla 75%, minkä saa juontaja itselle. Että, siinä saa niinku vähemmän ryöstävät ja
sitten on niinku se panniherkky, se on todella pieni kikis. Että jos sillä esimerkiksi, mitä on kuullut, niin jotkut on niinku live-lähetyksessä kahtonut porno ja pannia tullut, niin tarkoittaa käytännössä sitä, että se saa tehdä melkein mitä vaan. Mitä vaan, että tuota, kikissä se liipasi on vähän herkempi. Mutta tosiin sitten kun partneris pääsi, minähän en kerennyt kunnolla hakki sitä partneria, niin twitsi joustaa kyllä sitten jonkun verran, jos on partneri. Mutta on sitä porukkaa lähtenyt siitä huolimatta, että Okuumillahan on kanssa ollut monet kerrat pannipisiin, taisi olla 2 kuukautta ja näin. Ja Lärvinen on vissiin joutunut kokonaan lähtemään sillä helvettiä. Sillä on vissiin 6-7 pannia ollut. Minä en ole nyt ihan varma, että kun se tuo Lärvinen pannittu sitä lopullisesti, mutta joku näistä sitä tulloista, että on se pitsi tai kikki, niin tää katso sitten, että miten se on, että jos se on auki, että pystyykö se loppusupa tuonne kikin puolella pitämään, että saapiko sinne ne kaikki kellosysteemit ja nämä, niin vähän riippuu siitä. Mutta tuota, ajan kanssa. Ei tässä nyt jäniksen selässä olla, että katsotaan rauhassa, että mitä se vitsi tekee, että kuinka pitkä pannia se on tarjoamassa ja näin, niin. Ja mennään aina jonkun aikaa, että ne asiat ei tule niinku heti, että se on viikonloppuna tapahtunut, niin viimeisesti taas viikon päästä vasta viikko mennä siinä, ennen kuin se leivi sitä kuinka pitkä panni on. Viimeisessä on 7 päivää, että mitäs minä olin siellä viimeisen N-pommia oli huuellut. N-pommia, niin siitä on 7 päivää tuli sitten. Sitä ennen on 14 päivää. Se tuli sitä tervehdyksestä, kansainvälistä tervehdyksestä, jonka jokainen tietää, mikä on tuolta Saksasta lähtöisin. Semmoista tietystä tervehdyksestä tuli sitten se 14 päivän juttu. Mutta tuota, semmoista se on. Mutta siellä pojat kovasti lumihommia tekee. Että Etvi on näköjään siellä harjan varjossa. Nyt alkaa lakaa sun hommat näköjään. Mitä nämä on kovia tekemään homma? Koko ajan jollain jonkunlainen pekotin käes. Joo. Sitten joku kysyi sitä, että minkä takia YouTube on niinku huonosti. No YouTube on vaan huono. YouTube on kanssa se, että tännehän nyt hyvin herkästi ei pannia tule, mutta mitä minä olen livejä pitänyt joskus, niin ei tule panneja, mutta tota, se on muuten sitten huono striimialustana. Paljon huonompi muuten striimialustana, että tämä on vähän kaikki sillä, että ei se oikein ole striimaamisen tämä YouTube hyvä. Näin, niin semmosta se on. Jää on vieläkin aika painessa, että aika tuli laaleskeltua aika paljon tuossa viikonlopun aikana. Sitten minä kuulin, että jotkut on väittänyt, että minä on niinku, me ollaan Supatonin kanssa, niin Sokinnin kanssa, niin kun lähdettiin Jyväskyltä, me ollaan kännissä oltu, niin myöhän alkometriin puhaletti. Minä puhalin 0 ja Sokki puheltui aamulla 0,9, että minä sitten ajoin, niin kaikenlaisia helvetin spekulaatioita. Jos nyt ihmiset on sitä mieltä, niin miksi se sitten on saattanut poliisia sen matkan aikana? Siinähän on koko ajan liveissä näkynyt, missä me mennään. Minkä takia tässä poliisia, jos siellä on jotkut munapäät, niin sitä mieltä, että siellä kännissä on ajettu, niin varmasti kannattaa kytäät sitten soittaa matkalla. Minä en kyllä kännissä aatolla vittu ajele, että tuota, sitä varten on alkometri, mihin puhalettaa aamulla tai päivällä ennen kuin lähettää liikenteeseen mihinkään, että se on otettu edellisenä päivänä alkoholia, niin semmonen niin on vittu keksitty. Että semmoista.
kaikkea sitä voi aina väitellä ja tuuli voi niitä huulia heilutella ja näin, mutta faktat on vaan faktoja. Että ehdotan semmoiselle, jotka niin luulee, että supaanto kun jatkuu sitten, niin jos tullaan tämmönen tilanne, niin kannattaisi ottaa pollista enemmän kuin spekuloja sitten, että pääsee nekki puhaluttamaan, jos eppelykset on kännissä. Vai mitä? Eikä länkytte paskaa. Kato, sehän on limppari. Se on jäätänyt limppari. Niin on. Mutta ei siinä mitään. Jatketaan harjoituksia ja näin. Parikymmentä astettahan tuo näytti pakkasta olevan aamulla. Kyllähän tuo äkkiä tuossa laahtu nyt kun tuo arkaporo niin äkkiä kyllä päivällä laahtuu sitten tämä keli. Mutta eipä tässä tämän kummoisempia turinoita, että ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.